Moikka! Tervetuloa ensimmäisen Kieloven tallenteen pariin. Mä oon Katja, Kieloven perustaja ja yrittäjä. Aiheena oli häät vai kulutusjuhlat. Eli näin, kun nyt juhlitaan kaiken maailman Black Fridayta ja mustaa kuukautta ja paljon kaikkia tarjouksia ilmassa, niin pohdittiin vähän häiden näkökulmasta sitä, että ne voisi järjestää hieman ehkä vastuullisemmin ja kestävämmällä pohjalla. Vieraana meillä tällä kertaa oli Iida, Rouva Karjalainen tilin takaa Instagramista varmasti monelle tuttu. Heillä oli tosi upeat häät viime kesänä, mutta tämä on mun mielestä erinomainen esimerkki siitä, että vaikka on näyttävät juhlat ja paljon erilaisia tuotteita mukana, niin silti nekin voi hankkia vastuullisesti esimerkiksi vuokraamalla ja suosimalla kotimaisia pienyrittäjiä. Sitten toinen puheenvuoro on syksynä häitä viettävä Sonja, mun ystävä, ja hän ja hänen puolisonsa keskittyy erityisesti heidän omiin mielenkiinton kohteisiinsa hääjuhlassa, kuten vaikka videopeleihin ja partioon. Odotan innolla, minkälaiset juhlat sieltä tulee. Ja kiva myös kuulla vähän Sonjan mielipiteitä siitä, että mitä kaikkea voi hankkia häihin ja millä tapaa. Mun piti myös itse olla tässä paneelissa mukana, mutta valitettavasti meillä oli hieman teknisiä ongelmia, jonka takia tätä jouduttiin myös hieman leikkaamaan tästä alusta. Mutta luulen, että kyllä mun kommentteja saatte kuunnella ihan tarpeeksi tuolta Instagramin puolelta sekä ehkä tulevaisuudessa lisää tätä YouTubesta. Joten pidemmittä puheitta päästään aloittamaan tämä tallenne. Ja tässä tosiaan juontajana toimii ystävä ja kaaso Sanna, ja tämä on toteutettu osana hänen työtään. Mukavia kuunteluhetkiä. Moi moi! Fine. Yes. No niin. Menkäämme siis eteenpäin. Me voitaisiin aloittaa sitten miettimään tätä aihetta siitä, että minkälaisia hankintoja te olette tehnyt tai tekemättä häihin liittyen. Onko tarvinnut ostaa paljon uutta vai onko löytynyt helposti käytettynä tai muuta kautta näitä tuotteita? No meillähän häät on tosiaan jo juhlittu, niin kaikki on jo hankittu ja monesta ollaan hankkiutettu eroonkin. Eli meillä oli hyvin selkeä visio heti alusta lähtien, että miltä meidän häät näyttää, mikä se visuaalinen ilme on ja muuta. Ja meillä kuuluu siihen muun muassa kattaukseen kynttilöitä. Kattaukseen kynttilät ja sitten mä näin tosiaan yhden Somisten vuokraamon Instagram-storeista, että hei, että näillä on mieletön määrä kultaisia ja hopeisia ja mesingin värisiä kynttiläjalkoja. Ja se oli semmoinen helppo ratkaisu, että mä vuokraan ne ehdottomasti heiltä, että ei mun ollut mitään järkeä lähteä ostamaan 200 erilaista kynttilänjalkaa. Ja sitten toki kynttilät ostettiin niihin. Vaikka monipuolisesti tuli sekä vuokrattua, ostettua, jotain tuli ulkomailta, esimerkiksi hääkoruniksi tilasin Briteistä, mutta sitten pyrin mahdollisuuksien mukaan suosimaan kotimaisia, että meillä juuri Katjalta tuli meidän paperituotteet ja pöytämerkit, pöytänumerot ja sitten peilitarrat ja pöytäkartta, niin semmoiset tuli sitten toiselta suomalaiselta pienyrittäjältä ja kimppunauhaa ja semmoisia. Monipuolisesti tullut hankittua. Joo, mä voin ehkä jatkaa tässä. Tosiaan, koska mulla on häät vasta niinku tuloillaan ja vasta tuolla syksyn puolella juhlitaan, niin ei ole ehkä välttämättä niinku vielä niinku näitä tavaroita ihan niin hirveästi tullut hankittua. Lähinnä nämä niinku palvelupainotteisesti ehkä tähän mennessä tullutta hankintoja tehtyä. Voisin ehkä nostaa tässä niinku pari asiaa, pari tavaraa, mitä mä oon hankkinut. Yksi on ollut vieraskirja, koska se sattuu löytymään tuolta kierrätyskeskuksesta. Sitten toinen on, tuli puhe näistä kynttilöistä, niin mä oon itse löytänyt jo kynttilöitä, semmosia niinku patterikynttilöitä, koska joku oli Jodelissa yhdessä vaiheessa silleen, että hei, Tittarissa on nyt tarjouksessa patterikynttilöitä jossain hääkanavalla, niin sitten mä kävin heti ostamaan siellä niin semmoiset kasan. Ja ne on tosi hyvä, kun ne pystyy myymään eteenpäin. Ne on tosi suosittuja tällä hetkellä hääpiireillä.
Mutta siis monipuolisesti säkin olet löytänyt käytettyä sekä uutta. Joo. Oletteko kiinnittänyt huomiota, minkälaisia asioihin, kun te teette näitä hankintoja? Tai Iida, kun teit niitä, että tuleeko niinku sellaiset vastuullisuusasiat tai sen tuotteen alkuperä, niin kiinnitättekö te tällaisiin huomiota, kun te teette niitä ostopäätöksiä, vai minkälaiset asiat niinku yleensä kiinnittää eniten sen huomioon? No ensimmäinen on ollut aina se, että se visuaalisuus on ollut mulla se aina se ensimmäinen asia, kun se on ollut mulla niin vahva se visio, että mitä me halutaan meidän häihin. Ja sen jälkeen tullut helppous, että mitenkä mä saan ne, ja toiseksi, että miten mä pääsen niistä eroon. Siinä kohtaa se vuokraaminen on ollut se on ollut todella hyvä ratkaisu. Meillä oli tosiaan Tomitten vuokraamolta kynttilä ja katelautaset, tuolihukut ja semmoiset. Ja sitten meillä oli astiavuokra erikseen toisesta paikasta. Niin se visuaalisuus oli ehkä se ensimmäinen asia minkä perässä niin kuin meni. Ja sitten toiseksi sen jälkeen tuli se, että okei, saanko mä tämän kotimaisesti, saanko mä tämän pieneltä yrittäjältä, saanko mä tuettua helposti, saanko mä tuettua kotimaista. Esimerkiksi kynttilät oli Havin tehtaalta, sitten näitä pienempiä yrittäjien tukemisia. Että se on ehkä, se vastuullisuus on tullut siinä ehkä vähän silleen puolivahingossa meidän tapauksessa. Että se on tosiaan se, että pystytään kierrättämään, ollaan pystytty käyttämään esimerkiksi, juuri tällä hetkellä mulla on ruokapöydässä kynttilänjalkoja omia, jotka oli jo ennestään kotona. Ja käytimme näitä häissä meidän hääparipöydässä, ja nyt ne on meillä jatkuvasti käytössä. Niin se oli ehkä, ne on ollut meillä ehkä ne ensimmäiset tärkeät, mitä meillä jo on, voidaanko hyödyntää, voidaanko vuokrata. Jos ostetaan, niin mistä me voidaan se ostaa silleen. Että se on, ehkä se helppous on ollut mulla se, niin kuin, voisin sanoa suoraan se yksi ensimmäisistä kriteereistä, josta sitten myös se vastuullisuus, että tämä on myös ekologinen valinta ehkä myöskin sitten, niin se on tullut vähän siinä ohella. Nyt emme taas kuule Sannan ääntä, vaan kuulemme kohinaa sieltä taustalta. Yes. Joo. Sitten me kuullaan. Miten Sonja, sä et ole nyt vielä ihan hirveästi tehnyt hankintoja, mutta onko tulevissa hankinnoissa tai niin kuin, miten sä oot ajatellut, minkälaisiin asioihin sä kiinnität huomiota? Joo, kyllä mä niin kuin tietysti mielessä haluaisin mennä vähän niin kuin silleen käytännöllisyys edellä. Että just silleen, että jos ajatellaan, että hankkii just jonkun niin kuin ihan tavaran, niin silleen, että just sen, että siitä pääsee sit lopulta eroon silleen mahdollisimman kivuttomasti, tai sitten se, että sen saisi niin kuin siirrettyä ehkä johonkin niin kuin muuhun asiaan niin kuin arjessa sitten taas, että jos miettii just vaikka niitä patterikynttilöitä, että ne ei sitten jää oikeasti vaan pyörimään minnekään tuonne kaapin pohjalle tai tämmöistä. Tai lennä roskiin pahimmassa tapauksessa. Niin se juuri, että se tuntuu musta tosi jotenkin kauhean niin kuin vieraalta ajatuksella, että pitäisi olla niin kuin juuri sellainen tietynlainen tavara, mitä sitten saisi jostain. Että kyllä mä niin kuin sanoisin, että tietysti mielessä on aina vaan valmis vähän tinkimäänkin siitä, että millainen joku tavara on, kunhan vaan se, että se on niin kuin, silleen, miten se sanoisi? Palvelee tarkoitustaan. Joo, juuri näin. Anteeksi, mä huutelen täältä väliin. Ei se mitään, se on niinku just hyvä, koska musta tuntuu, että mulla jotenkin ajatus vaan niinku pyörii silleen niinku jossain odotustilassa silleen, että mitähän mä oon nyt sanomassa. Anna, me emme taaskaan kuule sun ääntä. No niin, nyt te kuulette. Onko se ollut helppo löytää tietoa niin kuin näistä tuotteista, mitä te olette etsineet? Löytyykö niin sellaiset tiedot, mitä te haluatte? Tai että jos jossain asiassa esimerkiksi kiinnostaa tämä kotimaisuus tai muuten vastuullisuus, niin löytyykö tämmöiset asiat niin kuin teidän mielestä helposti? Ja sitten vielä tähän voitte samalla vastata jatkokysymyksenä, joutuuko tekemään paljon kompromisseja? Et tietysti esimerkiksi Iida mainitsi tuonne, että se estetiikka on niin kuin yksi tärkeä. Ja sitten on näitä muita helppous ollut kriteerinä, niin
minkä verran on tarvinnut tehdä kompromisseja tai tarvitsiko tehdä sellaisia? Haluatko Sonja nyt vaikka aloittaa? Joo, mä voin sanoa vaikka heti, että just mietittiin, tai tuli tuosta mieleen toi vieraskirja, minkä myös hommasin, niin musta just tuntuu siltä, että jos lähtisi ihan hirveästi miettimään sitä asiaa, niin tuolla olisi varmasti niin kuin internet aivan pullollaan niin kuin erilaisia eri vieraskirjaratkaisuja, tai sitten se voisi tehdä itse. Mutta sitten taas, kun sattui just käymään tolleen, että sieltä kierrätyskeskuksesta löytyi semmoinen vieraskirja, mikä silleen näyttää niin kuin päällisin puolin silleen aika hyvälaatuiselta ja semmoiselta, että sinne saa vaikka niitä vieraiden kuvia sitten laitettua ja jotkut lyhyet terveiset, niin mä ajattelin, että okei, että tää on niin kuin hyvä, tai tää on niin kuin tarpeeksi hyvä tähän tarkoitukseen, että en mä niin kuin halua lähteä niin kuin ikuisuuksia sit miettimään, että mistä mitäkin niin kuin löytyy. Mä en tiedä, vastasiko tämä nyt ihan silleen yksi yhteen tuohon kysymykseen, mutta joo. Emme jälleen Sanna kuule sinua, mutta oletan, että... No niin, kiitos. Pitää laittaa tämä mikki pois päältä, että ei ala kiertää tämä ääni, mä unohdan sen. Mutta hyvä, kun muistutat. Meillä taas puolestaan, niin nyt kun rupesin miettimään, niin ei me kyllä kompromisseja jouduttu tekemään. Toki kans kun me aloitettiin 1,5 vuotta ennen häiden suunnittelua, niin meillä oli aikaa siinä. Aikaa siinä nähdä, ehdittiin näkemään vuoden 2024 eri häätrendejä ja mitä siellä oli kenelläkin käytössä ja mitä tuli sitten Facebook-kirpputoreille ja toriin myyntiin niin kuin edellisen kesän morsiammilta. Niin siinä oli aikaa etsiä. Siinä oli aikaa etsiä ja häämessuilta sai lisää ideoita ja kyllä ihan niin kuin vielä tänäkin kesänä ennen häitä, niin kyllä mä pitkään mietin, että millainen on meidän pöytäkartta, millainen se on, mutta siinäkin sitten ostin verhon ja tilasin Valkrafiksilta tarroina vieraiden nimet ja pöytänumerot ja sain ne silitettyä siihen, että sekin oli sitten loppujen lopuksi hyvin yksinkertainen ratkaisu, jossa pääsi tukemaan pientä yritystä, mutta ei me joutuneet tekemään kompromisseja, sanotaan yksinkertaisesti näin. Löysittekö te helposti niin kuin sitä tietoa, jos sulla oli näitä kriteerejä, niin koet sä, että se on helppoa vai joutuiko sen eteen tekemään töitä vai oliko sellaisia asioita? No, joskus joutui kysymään. Ihan esim. Uteliaisuutta, niin mä halusin tietää, mistä mun hääkimpun kukat tulee. Mistä ne tulee. Ja toki tietoa sain todella helposti ja avoimesti siinä kohtaa. Mutta eihän semmoisia lue nettisivuilla valmiina. Että nyt nämä ruusut tulee Hollannista tai nämä ruusut tulee tuolta. Vaan mullakin oli sitten Kangasalan Alimartilan tilan ruusuja mun hääkimpussa, että oli silleen valittu, että ne on tästä läheltä, että joissain asioissa en kysynyt, että mistäköhän tämä on peräisin, että jossain asioissa mentiin sitten hinta edellä, mutta kyllä niin kuin, jos halusi tietää, niin kyllä sen tiedon löytää. Jos ei sitä valmiiksi lue, niin yleensä hyvin helposti kysymällä sen sai tietää. Harvasta paikasta sitä lähdettiin niin kuin salailemaan mitenkään, että mistä mikäkin olisi peräisin. Joo, tosi hyvä. Nyt tähän väliin meillä oli näitä teknisiä ongelmia, niin unohdin sanoa, että siellä linjoilla kaikki, niin laittakaa myös tonne chattiin kommenttia ja kysymyksiä. Nostetaan niitä vielä tässä myöhemmin ylös, ja jos näistä kysymyksistä, mitä käydään läpi, niin herää jotain ajatuksia, niin sinne vain kommenttia, niin palaamme niihin vielä sitten tämän liven aikana, jos sinne tulee juttuja. Mutta muuten voimme mennä seuraavaan kysymykseen. Nyt seuraava kysymys koskisi käytettynä hankittuja tuotteita. Miten te olette kokenut niiden hankkimisen tai käytettyjen tai vuokrattavien? Onko se ollut,
ostoprosessina uuteen verrattuna helpompi, vaikeampi tai miten te ajattelette käytettyjen vuokrattujen tuotteiden hankkimisen? En tiedä, kuinka paljon Sonjalla on tässä, jos ei ole ehtitty hirveästi hankkimaan vielä. En ole ihan hirveästi ehtinyt. Ehkä sen verran voisin sanoa, että kyllä mä oon niin kuin jonkin verran harkinnut, että mitä sitten lopulta tulee hankittua vuokrattuna. Ja musta tuntuu, että esimerkiksi mietitään vaikka niin kuin pöytäliinoja, ne tulee cateringin kautta. Niin mä niin kuin, se oli tavallaan yksi sellainen, mitä ei tullut edes oikeastaan niin kuin ennen tätä niin kuin hääsuunnitteluprosessin aloittamista, että kuinka paljon on semmoisia niin kuin tietynlaisia pieniä juttuja, mitä ei niin kuin välttämättä tule edes niin kuin ajatelleeksi, että siinä vaiheessa, kun varaa juhlatilaa, että ajaa, että siellä ei olekaan niin kuin mitään pöytäliinoja tai niin kuin tämmöistä, niin tietysti mielessä just tommoinen, että sitten taas joku cateringin kautta saa vuokrattua ne pöytäliinat, niin sehän on niin kuin todella täydellistä, että ei totta lähteä niin kuin ostaa niitä mistään ja sitten ne ei niin kuin, ja sitten tietää, että ne varmasti niin kuin on hyvälaatuiset ne pöytäliinat, esimerkiksi tällaisena lyhyenä esimerkkinä. Meillä toi vuokrausprosessi oli tosi helppo, että mä kävin Somisten vuokraamolla ihan paikan päällä katsomassa heidän varastoja, oli sille, minä haluan noita tuon verran ja noita tuon verran. Ja sitten he teki mulle listauksen ja tarjouksen, että tämän verran nämä maksaa. Et todella helppo prosessi. Astiavuokraus sujui lähestulkoon samalla tavalla ihan nettisivuilta. Klikattiin, että tarvitsemme 70 lautasta, 70 viinilasia, sitä rataa ostoskoriin ja sitten noudettiin häitä edeltävänä perjantaina, palautettiin maanantaina. Et olihan se todella vaivatonta. Vaivatonta se vuokrausprosessi. Kirpputoriustaminen taas puolestaan. Ostin paljon Kirppikseltä useampiakin erilaisia tuotteita ja tarvikkeita häihin. Joissain tapauksissa erittäin helppoa, joissain tapauksissa vähän vaikeampaa. Riippuu aina siitä, että kenen kanssa asioi, sit missä kunnossa ne tuotteet oikeasti olikaan, että olikohan se nyt ihan sitä sittenkään, mitä myynti-ilmoituksessa luvattiin. Niin se oli vähän, siitä on vaihtelevia kokemuksia. Ja myöskin sitten, että kun pitäisi nyt myydä niitä tarvikkeita, mitä osti Kirppikseltä, niin myisi nyt eteenpäin. Niin tälleen syksyllähän on nimenomaan olisi ostajien markkinat, että kun kaikki häät on juhlittu ja näin, niin olisi tavaraa enemmän tarjolla kuin mitä olisi kysyntää. Niin luulen, että mullakin on tuolla olohuoneen nurkassa pieni kasa tavaraa vielä, mistä tarvitsisi hankkiutua eroon, mutta ei mene tällä hetkellä kaupaksi. Et kevään puolella voi sitten mennä, kun häät rupeaa lähestyy taas. Niin kuin hääsesonkin lähestyy. Että vuokrauksessa oli se helppo puoli nimenomaan just, että ei muuta kuin varaa, noutaa ja palauttaa. Ja astiatkin sai palauttaa likasena, ettei tarvinnut itse ruveta jynsäämään niitä viinilaseja puhtaaksi punaviinistä tai muuta. Että se oli tosi helppo. Se oli tosi helppo. Että myyminen ja itse kirpputorilta ostaminen, niin siinä on puolensa. Silloin saa yleensä omansa pois siitä. Mutta sitten se prosessi taas, että pistetellään vähän Facebook Marketplacella tai Torissa ja no onkohan se myyjä sittenkään paikalla, kun sitten niitä mennään ostamaan tai tuleekohan se ostajaehdokas sittenkään paikalle. Niin se on vähän puolensa ja puolensa. Puolensa ja puolensa. Sonja, sä sanoit, että sä oot nyt sieltä catering-firman kautta saamassa pöytäliinat, mutta ootko muuten tutustunut, onko sun alueella tuommoisia Somista vuokraamoja tai muita tällaisia, mistä löytyisi tämmöistä palvelua, mitä Iida on esimerkiksi käyttänyt, tai miten te koette, löytyykö näitä helposti? Joo, siis kyllä mä jonkin verran oon niin kun, vähän katsonut, mutta en ole vielä niin kun, ehkä siinä pisteessä vielä, että niin kun, ihan silleen lähtisin niin oikeasti katsomaan, että no niin, että mitäs tällä ja tällä vuokraamolla olisi niin kuin tarjota. Et mä luulen, että se on sitten taas just silleen, että kevään puolella sitten enemmän katsoo niitä. Ja muistanko oikein, oliko teillä syyshäät tulossa? Joo, juuri näin.
Eli teillä ei ole välttämättä vielä kiirekään, kun ei ole se kuuminisesonki. Kuumimmalle sesongillehan siellä on varmasti jo niin kuin myytyjä päiviä. Että ei enää saiskaan välttämättä. Mutta kuitenkin tämmöistä helppoa palvelua tuntuu olevan saatavilla tänä päivänä, mikä on musta tosi kiva. Joo. Mites teen hääpuvun hankinta tai hankintaprosessi, minkälaisia juttuja siihen liittyy? Oliko helppoa? Tietääkö Sonja vielä edes minkälainen puku tai mitä sä siltä toivot? Ja onko jotain tämmöisiä asioita, ominaisuuksia, mitkä on sitten niinku siihen kriteerinä? Joo, mä voisin tuosta sanoa, mulla on siis vähän semmoinen tietynlainen niinku, visio, että mulla ei olisi välttämättä niinku mitään semmoista niinku häämekkoa, vaan enemmän tämmöinen niinku haalarityyppinen ratkaisu. Ja tää on itse asiassa aiheuttanut mulle sille tietyssä mielessä vähän päävaivaa, koska semmosia ei ihan niinku mistään kivijalkaliikkeestä ihan noin vaan niinku kahmita. Niin sitten taas se, että lähti sitten netistä ostamaan, niin se vähän niin kuin jännittää, koska siinä on just se, että niin kuin, miten ne koot menee, miten se istuu, näyttääkö se oikeasti hyvältä mun päällä, koska niin kuin alkaa miettiä, että yleensä niin kuin joku tämmöinen malli on hyvin eri vartalotyyppiä, mitä sitten taas itse on, niin sitten se vähän niin kuin mietityttää se hääpuvun hankinta. Nämä on ihan hyviä pohdintoja. Miten Iida sun nyt on häät takana, niin sä olet nämä kaikki päätökset jo tehnyt. Mä olen tehnyt jo kaikki päätökset. Mulla häpuvun metsästys oli sen verran erikoinen ehkä, tai se lopputulema oli ehkä erikoinen, että mulla oli heti alusta lähtien selkeä visio, että millainen on mun hääpuku. Että mulla oli Mä rakastan kynähameita, mä rakastan merenneitopallisia hameita, niin minkä takia mulla ei olisi merenneitommallista hametta tai mekkoa hääpäivänä. Sitten mä tykkään, että mulla on tosi imartelevaa, jos on off-shoulder tai venepäändie, kaula-aukko, niin minkä takia mä en pukeutuisi semmoiseen hääpäivänäni. Ja kolmas oli vielä se, että mä en pukeudu, mulla ei ole vaatteita, jos on kuoseja. Mulla on 2 pilkullista vaatetta ja 4 kukallista. Mutta siinä on mun kuosit ja pitsi on kuosi mun silmissäni, niin sehän oli ehdottomasti, että mulla on oltava pitsitön puku. Ja kun mä lähdin pukua etsiin, niin mä kävin parissa liikkeessä täällä Tampereen päässä sovittamassa. En löytänyt sellaista, mistä haaveilin. Sellaisin netistä varmaan siis eri hääpukuvalmistajien sivuja. Sillä, että mä olin nähnyt varmaan 13 000 hääpukua oleskelematta. Ja no mä pistin tuonne mun hääsometilille tarinoihin yksi päivä silloin vuosi sitten toukokuussa, että hei, tämmöiset speksit, missä on mun hääpukuni? En löydä, auttakaa. Niin mulle laittoi Turusta Morsiuspuvut sydänkäppy suoraan viestiä Instagramissa ja tarjosivat, että hei, meillä voisi olla sun unelmien hääpuku. Ja pistivät kuvat ja tiedot ja sehän oli se. Ja no mä ajattelin sitä sovitin myös 2 muuta pukua ihan nyt vaan, että sovitetaan nyt jotain muutakin alle, kun ollaan Turkuun asti ajettu, mutta se oli se mun hääpukuni. Niin en mä muista mitä sä kysyit, mutta hääpuvusta kysyit, niin kerroin paha hääpuvustani. Hääpuvusta olet kertonut ja ihana tarina tämän hääpuvun löytymisen takana. Nyt kun sulla on sun unelmien puku, niin mitä sille tapahtuu nyt häiden jälkeen? Aiotko myydä vai pitää vai? Ei, se lepää tällä hetkellä tuolla makuuhuoneessa, roikkuu vaatekaapin ovesta, että mulla on mä koen, että sille on tunnearvoa sen verran, että en mä sitä niinku raskin myydä, koska siitä niinku tiedetään, että hääpuvuista saa käytettynä huomattavasti vähemmän paljon rahaa kuin mitä ne ovat alkuperäisesti maksaneet, niin siihen rahaan mun ei ole tarvetta myydä sitä sillä rahalla, mitä mä siitä saisin nyt käytettynä markkinoilla. Niin mä mieluummin säästän sen, katsotaan, muutanko sitä jossain vaiheessa johonkin suuntaan, tulisiko siitä paita ja hame ehkä jossain kohtaa, en tiedä, jos saan ikinä tyttäriä,
antaisinko sen heille muokattavaksi vaikka omaksi häiden jatkopuvuksi tai jotain muuta. En tiedä vielä. Mutta säästän tällä hetkellä, tai se tunne mulla on niin kuin nyt, että haluan säästää sen ja antaa sen olla mieluummin muistona tuossa siitä päivästä. Mä ymmärrän tämän tarinan jälkeen, niin siinä on varmasti vielä jotenkin ekstra tunnearvoa. Onko Sonjalla vielä mitään ajatuksia sitten, kun sä löydät sun unelmiesi puvun, niin haetko sä semmoista, mitä sä ehkä säästäisit, vai ootko ehtinyt vielä miettiä ollenkaan? En ole itse asiassa ehtinyt miettiä ollenkaan tätä, ja mä niin kuin just mietin sitä, että just tätä niin kuin hääpukua, sehän on yleensä just niin kuin valkoinen, niin sitten just se, että mulla on tietysti mielessä vähän vieras ajatus, että hankkii asun, jota käyttäisi periaatteessa vaan niin kuin kerran. Mm. Et sitten se, että niin kuin tietyssä mielessä on semmoinen, että pitäisikö se kuitenkin olla jotain vähän eri väriä kuin valkoista, mutta sitten taas toisaalta tämä on nyt, häät on tavallaan niin kuin semmoinen hyvä tekosyy, että et hei, mä saisin kerrankin niin kuin oikeasti pukeutua valkoiseen. Niin kuin, siis muutenkin saa kyllä pukeutua, mutta mä vaan mietin just sitä, että sit se on vaan ihan sotkussa vaan se puku, mutta niin kuin näin. Mutta siis voithan sä värjätä sen jälkikäteen. Se on muuten totta. Se on semmoinen, mitä mä oon kuullut, että jotkut tekee. Että tosiaan värjää sen sitten myöhemmin. No niin, hei, toihan ratkaisisi mun ongelman kyllä. Ja tietyt materiaalit on semmoisia, mitä pystyy ja kaikki ei. Että nyt sun täytyy alkaa miettiä tämmöisiä materiaalivalintojakin sitten. No niin, saat sen hyvin härjättää. Mä en tiedä näistä niin paljon. Hääpukumaailmastahan nyt viimeiset 2 vuotta on trendannut noi vaaleanpunaisen ja persikan värit. Mutta nyt ensi kesälle hän on tulossa sinertävät värit. Että nyt on näkynyt jonkin verran kuvastoissa ja polkeilla niin kuin sinivalkoisia. Että vaikka sinistä kukkakuosia helmassa tai jotain muuta. Että semmoisia voi olla saatavilla. No niin, joo. Saatavilla, niin siinäkin on jo vähän väriä, joka tuo sitten, niin kuin jos ajattelee sitä jatkokäyttöä, niin tuo monipuolisuutta siihen. Hei, kiitos näistä ajatuksista. Nyt mä kurkkailin tätä chattia, jos meillä on tosi paljon kommentteja meidän laadukkaista äänistä tuossa alussa, mutta mitään kysymyksiä ei ole täällä puolella nyt herännyt. Ei, vielä ehtii laittaa, jos sellaisia tulee. Mutta jos ei ole kysymyksiä, niin voitaisiin sitten alkaa vähän kokoamaan tätä keskustelua yhteen. Tässä on ollut tosi mielenkiintoista keskustelua näiden aiheiden parissa. Ja nyt vielä, jos on jotain mielessä, mitä haluaa nostaa, niin voi nostaa. Ja jos on jotain semmoisia niin kuin vinkkejä tai ajatuksia siitä, että miten tämmöisen hääjuhlan pystyisi järjestämään, niin kuin joku tämmöinen top 5, jos haluaa huolehtia tai ottaa huomioon näitä vastuullisuusasioita tai muita, niin onko se teidän mielestä mahdollista tai mihin te kiinnittäisitte huomiota? No multa ehkä semmoinen heti ensimmäisenä tuli mieleen, että mun mielestä me onnistuttiin tässä silleen, että keksikää silloin alkuun, kun lähdette suunnittelemaan häitä, niin mikä on se teidän visio? Mikä on teidän näköiset häät? Että se on oikeasti, siinä huomioidaan teidät molemmat, sekä sinut että puolisosi, ja minkä näköinen pariskunta te olette. Millainen on teidän näköinen juhla, ja pysykää siinä visiossa. Että trendejä tulee ja menee, ja niitä voi huomioida, jos sikseen haluaa, ja he kokee, että toi voisi olla mun näköinen juttu. Mutta se helpottaa niin kun, siinä budjetissa pysymistä, se helpottaa valintojen tekemistä, kun on se oma linja, on se oma ajatus, että hei, meidän häät on tämän näköiset. Anteeksi, mä sönkötän. Mutta se, että kun on se tietty linja, niin silloin eikä lähde eksymään siltä tieltä, niin silloin sulla on todennäköisesti hyvin aikaa lähteä keräämään rauhassa sitä visiota tai niin kuin niitä toteutuskeinoja siihen, että
minkä näköinen hääpäivä teillä tulee olemaan. Meillä oli alusta lähtien selvää, että meillä tulee kynttilät ja täpsit niin kuin pöytiin. Niin silloinhan meillä oli tosi helppo alkuun, että ehditään käymään Havi Outletissa ostamassa sieltä kynttilöitä. Valkattiin ne vuokrattavat kynttiläjalat rauhassa ja meillä olisi ollut aikaa siihen prosessiin. Meillä ei ollut mikään kiire. Mutta jos mä olisinkin päättänyt vaikka vielä puoli vuotta ennen häitä, ei meille tulekaan kynttilöitä, perun varauksen hankkiudun kynttilöistä eroon, joka olin jo ostanut, ja sitten olisi pitänyt lähteä kukkia hankkiin, niin se olisi niin kuin, siinä helposti stressaantuu ja tulee tehtyä hutiostoksia. Että kyllä mäkin silloin ihan alkuun, kun lähti vaan silleen, että häitä, jotain, niin kyllä mä tein pari pientä hutiostosta. Kyllä mä tein niitä. Mutta se, että kun keskittyy rauhassa alkuun tekemään sen, että millainen juhla on teidän näköinen juhla, ja pysyy siinä visiossa, niin on huomattavasti helpompi tehdä järkeviä valintoja. Tämä oli kyllä ihan tosi hyvä vinkki ja tämä varmasti kyllä pätee kaikkien juhlien ja tämmöisten järjestämiseen. Mitä ajatuksia Sonjalla tästä herää? Joo. Mitä vinkkejä antaisit itsellesi? No niin. No hei, mulla on tässä tämmöinen, niin kun mä sanoisin, että suomalaisia, tai siis maailmanlaajuisesti, niin kirjastojärjestelmä on todella kätevä niin kuin vastuullisuuden kannalta. Ja oikeastaan niin kuin käytännössä heti, kun menin kihloihin, niin mä menin ensimmäisenä sinne kirjaston hääkirjaosastolle. Ja sitten siellä oli muun muassa niin kuin tämmöinen kirja, tämä on nyt englanniksi, tämmöinen kuin The Busy Bride's Bible. Tämä ei nyt varsinaisesti niin kuin anna mitään vastuullisuusvinkkejä suoraan, mutta tämä on niin kuin, on mielestäni ollut tosi hyvä niin kuin häiden järjestämisessä, koska tästä on nähnyt mun mielestä niin kuin suoraan sen, että mitä se häiden järjestäminen niin kuin oikeasti vaatii. Ja sitten siinä myös aika monessa kohtaa semmoinen, että hei, että älä stressaa, tämän asian voi tehdä vähän helpomminkin, niin sitten siitä ei tule semmoista niin kuin kauheata, että voi ei, että minun täytyy tehdä niin kuin maailman hienoimmat asiat niin kuin jossain yhdessä tietyssä jutussa, vaan voi mennä vähän sille niin kuin helpomman kautta. Et siinä oli esimerkiksi teeman kanssa semmoinen vinkki, että niin kuin ei tarvitse oikeasti keksiä pyörää uudestaan, vaan voi niin kuin pitää sen teeman vaikka vuoden ajan teemasena tai jonain tämmöisenä, että tietyn värin mukaan tai tämmöistä, että kirjaston kirjat on todella hyviä tapahtumasuunnittelussa, jos on vain lukuihmisiä. Kiitos vielä tästä. Nyt me ei saatu Katjan kommentteja, koska niin kuin mä ennen tämän liven alkuun lupasin, että kun me ollaan Katjan kanssa linjoilla, niin sähellyksen määrä on varmaa. Niin tämä meni just niin kuin me luvattiin. Mutta hei, tosi paljon kiitos osallistumisesta. Kiitos myös kaikille liven seuraajille ja tätä keskustelua pääsee vielä jatkamaan sitten Kieloven somessa. Siellä Katjan kanssa miettimään vastuullisuutta ja hääjuhlien järjestämistä sinne kaikki jatkamaan tätä keskustelua. Mutta nyt tältä erää tosi paljon kiitos teille. Oli tosi ihanaa keskustella nyt näistä aiheista ja Sonjalle ihan super paljon tsemppiä ja hyviä ideoita häiden valmisteluun. Ja Iida jatkaa siellä oman häätilinsä takana rouva karjalaisena. Kanssa, sullakin tulee vielä häihin liittyvää sisältöä nyt. Tulee vielä, juu. No niin. Yes. Kiitos paljon ja toivottavasti saatiin nyt ihan kohtuullisen hyvä live kasaan tästä alkusähellyksestä huolimatta. Yes. Kiitos. Heippa. Kiitos, hei.